Kiitos Herra, että sä muistutat tänään koko tätä kirkkokansaa, että meillä ei ole vain yksi puolustaja, vaan meillä on kaksi puolustajaa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet meidän puolustajamme. Pyhä Henki on se toinen puolustaja. Ja kiitos Herra, että me saadaan jättää sinulle tänään koko tämä Jumalan ihmeellinen alue Pyhästä Hengestä. Herra, puhu sinä sydämelle. Herra, siunaa Tiina tässä ja siunaa Herra koko sana. Aamen. Joo. Täällä sanotaan Johanneksen evankeliumin luvussa 14. Johanneksen evankeliumin luvussa 14 jakeesta 15 äärimmäisen tuttuja sanoja. Johannes 14:15. Jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Ja minä rukoilen Isää ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä. Suomalainen sanalasku sanoo, että rakkaalla lapsella on monta nimeä. Pyhällä hengellä on monta nimeä. Hän on yksi ja kuitenkin hän on yksi kolmesta. Mutta Pyhällä Hengellä on erittäin monta eri nimeä ja ulottuvuutta. Ja osaltaan se johtuu siitä, että me ihmiset yritetään sanallisesti ikään kuin sanoa jostakin jotakin. Jos mä nyt sanon, että Elisa Paavola on Elisa Paavola, niin se on Elisa Paavola. Mutta jos mä sanon Pyhästä Hengestä, että hän on puolustaja, hän on totuuden henki, hän on lohduttaja, hän on rinnalla kulkija, niin jossain vaiheessa mä putoon jo kärryiltä siinä, että mistä tässä on kysymys. Mutta me ei voida koskaan tyhjentävästi, ei kukaan eikä mikään pysty tyhjentävästi sanomaan yhdessä 20-25 minuutin saarnassa, kuka Pyhä Henki on. Ja sen takia Jumalan Henki on kehottanut mua tänään tässä erityisesti puhumaan vain yhdestä alueesta. Jos joku kuuntelee, että puhunko mä jotain materiaalia, puhunko mä jotain vanhoja saarnoja, en puhu. On tällainen riippuvainen Jumalasta ja Pyhästä Hengestä ja mä aina koitan rukoilla Jumalalta sitä sanottavaa milloinkin mihinkin kohtaa, että se olisi todella sitä niin kuin siihen hetkeen tarkoitettua asiaa ja tämän sanoman nyt Herralta sain. Elikkä hän on totuuden henki, mutta hän on myös puolustaja. Ja nyt mä sanon ensimmäisenä asiana, tänään jos koskaan Jumalan kansa tarvitsee toista puolustajaa. Meistä jokainen tarvitsee sitä. Totta kai tässä on viittaus Jumalan kansaa Israeliin. Ja se, jos kuka tarvitsee tänä päivänä toista puolustajaa, tarvitsee Pyhää Henkeä, mutta niin tarvitaan myös me Jumalan lapset. Ja yksi syy siihen, miksi me tarvitaan tätä puolustajaa, on siinä, että meidän uskon elämä ei ole maksanut sitä, mitä se tulee vielä maksamaan. Tämä ei tule menemään enää pitkään näin niin kuin lintukotomaisesti, kaikki on mukavasti, hienosti täällä ollaan. Jos Jumala ottaa meiltä yhtäkkiä leivän tuen pois, jos Jumala ottaa ikään kuin tarkoituksellisesti varjeluksenkin tietyllä tavalla pois meidän rajoiltamme, niin voi väittää, että me todella tarvitaan puolustajaa. Me tarvitaan Pyhää Henkeä, mutta me tarvitaan tätä Jumalan henkeä puolustajaa siinä omassa elämässä. Jakeessa 16 sanottiin, ja minä rukoilen Isää, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Se, mistä Jeesus tässä puhuu, hän puhuu siitä, että hän tietää, hän tiesi jo ennalta käsin, mitä Jumalan kansa tulee kohtaamaan. Hän tiesi ennalta käsin, mitkä vainot alkaa, koska tästä ei mene montakaan vuotta. Niin siitä vaiheessa, kun Jeesus on kuollut, niin alkaa hirvittävät vainot seurakunnan elämässä. Ja tosiasia on se, että jollei Jumala ja Isä ja Poika olisi lähettänyt Pyhää Henkeä, alkuseurakunta ei olisi kestänyt sitä, mitä he joutuivat oikeasti kestämään. Elikkä mitä he joutu kärsimään ja mitä he joutu kohtaamaan. Ja tullaan siihen asiaan, että kun uskon elämää aletaan vainoamaan tai meitä aletaan syyttämään ja meitä aletaan pilkkaamaan tällaisten asioiden kautta, me tarvitsemme puolustajaa. Ja tämän kestämiseen, että me voidaan kestää tässä elämässä näissä tilanteissa,
meistä johtumattomista syistä, meihin kohdistuvissa asioissa, niin me tarvitaan puolustajaa, me tarvitaan pyhää henkeä, me tarvitaan totuuden henkeä. Ja seurakunnan historia osoittaa sen, että ilman puolustajaa me ei oltaisi koskaan päästy tähän pisteeseen, missä me nyt tällä hetkellä ollaan. Me ei oltaisi selvitty. Ja sen takia mä sanon ensimmäisenä tästä jakeesta 16, on äärimmäisen tärkeä sana. Jeesus sanoo, että he lähettää puolustajan olemaan meidän kanssamme iankaikkisesti. Tämä on uskon elämän yksi tärkeimpiä asioita, että opit ymmärtämään, opit luottamaan ja opit uskomaan siihen, että Kristus ei väisty. Kolmiyhteinen Jumala ei väisty meidän elämästä. Ja silloinkaan, kun ne meidän tunteet ei sano mitään, silloin kun tunteet sanoo, että tässä ei ole enää Jumalallakaan mitään tekemistä, hän ei siltikään väisty, koska Jeesus itse on sanonut, hän on meidän kanssamme iankaikkisesti. Mulle äärimmäisen tärkeä henkilökohtainen asia on se, että Isä, Poika ja Pyhä Henki ei hylkää Veijoa koskaan. Ja mun ei tarvitse tähän hakea profetiaa mistään, mun ei tarvitse hakea keneltäkään ihmiseltä kysymystä tähän, että onko se totta, vaan se on läpi elettyä, se on läpi koettua elämää 34 uskossaolovuoden jälkeen. Hän ei ole koskaan hyljännyt, ei koskaan jättänyt, eikä koskaan väistynyt pois. Vaikka ihmiset hylkää, lauletaan yhdessä laulussa, niin hän ei hylkää koskaan. Hän pysyy iankaikkisesti meidän kanssamme. Ja Jumalan seurakunnan salaisuus on se, että Isä, Poika ja Pyhä Henki, kolmiyhteinen Jumala, pysyy meidän kanssamme kaikissa meidän elämäntilanteissa. Jakeessa 17 sanotaan totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teessä. Eli tämä totuuden henki, puolustaja, Raamattu sanoo, että hänet voidaan tuntea. Onko kukaan käynyt koskaan uskon elämässä sellaisia vaiheita läpi, kun jo aina hoettiin joskus, että ei se ole niistä tunteista kiinni. Joo, ja ne tunteet vie meitä aina harhaa. Mutta mä oon tullut vanhaksi mieheksi ja mä haluan, että mä tunnen välillä jotakin. Vaikka ei aloisi oikein paljon enää tunnekaan muuta kuin kipua, mutta kyllä mä nyt haluan, että mä voin tuntea Jumalan. Voin tuntea Pyhän Hengen. Ja onhan se nyt merkillinen asia niin, että jos koko maailmankaikkeuden luoja, kolmiyhteinen Jumala on ihmisessä, ettei se tunnu yhtään miltään. Mä oon usein sanonut täällä Salossakin varmaan jo 2 kertaa, että hengellisen laulukirja tai yksi laulu, joka mua ärsyttää yli kaiken, on se, että vaikkei tuntus miltä. Vaikkei tuntus miltä, niin siitä huolimatta hän rakastaa. Se on ärsyttänyt mua tosi paljon niin kuin viime vuosina se asia, koska mä tajuan itsessäni ja tajuan meissä kaikissa, että me tarvitsemme sitä, että me tunnemme. Ja nyt tullaan Elisa alkupuheeseen. Mikä oli tämän nuoren tytön, joka on 6 kuukauden verran asunut Jyväskylässä, mikä oli se viesti seuraavana päivänä? Se, että Elisa kävi, mutta se, että joku halasi. Jollei Jumala koskaan ikään kuin koskettaisi meitä, niin eihän se toimi tämä asia. Mä jouduin tänään kohtaamaan sellaisen, tämä ei ole sillä tavalla sieluhoidollinen asia, koska tämä ei tule koskaan teille esille, mutta mä joudun tänään kohtaamaan kuukausitolkulla, en ole koskaan, niin kuin moneen kuukauteen en ole näin kipeää, näin sairasta, näin yksinäistä ihmistä kohdannut, kuin tänään kohtasin. Hän lähetti mulle valtavan määrän ääniviestejä. Me emme tunne toisiamme, hän oli kuunnellut mun yhden tällaisen, mähän pidän lähes päivittäin tällaisia, videopuheita, mulla on sellainen noin 500-600 ihmistä kuuntelee päivittäin näitä mun pieniä pikkusaarnoja. Ne on sellaisia 5-6 minuutin juttuja ja mä oon miettinyt, että miksi näitä kuunnellaan niin paljon, niin mä oon löytänyt siihen yhden erittäin hyvä syy. Mä en koskaan kuvaa itseä. Vaan mulla on aina kamera kattoo johonkin muuhun päin. Mutta tästä tuli tällainen palaute tänään ja tämä ihminen itki ihan hillittömästi. Ei ollut mitään sairautta, mitä hänelle ei ollut. Sitä oli kaikki mahdollinen, mutta sitten se yksinäisyys, se valtava kipu sen kaiken keskellä.
Ja sitten sen viestin lopussa hän laittoi ehkä kuudes ääniviesti, niin hän laittoi sitten siihen, että anteeksi, että häiritsin sinua, anteeksi, että vaivasin, mutta voitko ja muistatko? Niin mä koin, että mun pitää lähettää ääniviesti. Mä en soittanut tälle ihmiselle, laitoin ääniviesti, minuutin pituisen viestin, jossa rukoilin tämän ihmisen puolesta. Ja tämä nainen laittoi sen jälkeen mulle viestin ja hän itki siinä 6 sekuntia. Hän sanoi, että kiitos, että jaksoit muistaa jalkoilla. Mä en profetoinut tälle ihmiselle, että kaikki sun ongelmat paranee, että sä tuut täysin terveeksi, vaan mä pyysin, että Jeesus, ota tämä ihminen lähelle. Se oli hänen suurin kipu, että hän ei tuntenut, vaikka hän oli uskossa ollut 10 vuotta, hän ei tuntenut sitä, että Jumala on niin kuin häntä lähellä. Syyllisyys kalvo. Se on yksi asia, joka kalvaa meidän elämää. Meillä on väärää syyllisyyttä liian paljon ja me tarvitaan tähän Jumalan kosketusta, sillä meidän syyllisyytemme on kannettu, sovitettu, sanoo ehtoollispöytä. Meidän ei tarvitse sitä enää kantaa, eikä pitä sitä kantaa. Eli me tarvitaan tätä kosketusta, totuuden henki, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä. Eli Jumalan henki, tuo puolustaja, hänet voidaan tuntea. Onko kukaan ollut koskaan oikeudenkäynnissä? Joo, minä olin aika usein siellä, mutta se on taas toinen asia, se ei liity tähän asiaan, mutta mulla oli aina puolustaja, asianajaja. Ja sehän istui aina tässä vieressä ja meillä oli niin kuin kädet otti aina yhteensä. Aina mä en ollut kyllä takuu varma siitä, että tämä puolustaja uskoi mun syyttömyyteen, koska en ollut syytön, vaan olin syyllinen. Mutta haluan tällä viestittää meille sitä asiaa, että kun mä tuun jossain vaiheessa puhumaan rinnalla kulkijasta, niin siinä ei sanota, että hän on meidän edellä tai hän on meidän takana, vaan hän on rinnalla kulkija. Puolustaja on samalla penkillä, missä sinä. Puolustaja istuu siinä, missä sinäkin olet ja te tunnette toinen toisenne. On tärkeä asia, että me uskomme. Mä en vähättele uskoa. Mutta tosiasia on myös se, että Raamattu ei kiellä sitä, etteikö me voida tuntea ja etteikö me voida kokea pyhää henkeä. Niinhän täällä rukoiltiin, Timppa täällä rukoili, että me kaikki voisimme tuntea ja kokea pyhän hengen. Se erottaa muuten kaikki näistä kaiken maailman huuhaa uskonnoista sen, että meillä oikeasti on elävä Jumala. Ja me voidaan tuntea hänen. Me voidaan kokea hänen. Ja mielestäni tänään tässä ääniviestiketjussa, joka mä käsittelin tämän naisen kanssa, niin minä tulin kosketetuksi sen valtavan surun ja tuskan keskellä, mikä tällä naisella oli. Mutta tämä nainen tuli myös kosketetuksi siihen, että joku välittää, joku ihminen haluaa muutaman sanaa sanoa, vain 1 minuutti. Ei ollut kysymys pitkästä ajasta. Eli me voidaan tuntea Jumalan pyhähenki puolustaja. Ja se, mikä liittyy tähän puolustajaan, pyhähenkeen, on tällainen nykyaikainen sana. Pyhähenki ei koskaan toimi meidän elämässämme etänä. Sehän on tämä etätyöbisnes nykyään, mutta mä en mene siihen asiaan ollenkaan. Pyhähenki ei lohduta meitä eikä ole meidän puolustajamme etänä, vaan hän on aina reaaliajassa, siinä ajassa, jossa me ollaan, eletään ja hän on läsnä. Raamattu sanoo, että jos Kristus on meissä, niin meissä on myös pyhä henki. Eli hän on meissä ja me olemme hänessä. Tämä on niin vaikea yhtälö tämä juttu, mutta siitä huolimatta mun tärkein pointti tästä asiasta on se, että tämä puolustaja ei ole jossakin meistä kaukana, vaan hän on aina siellä, missä me olemme. Ja tämä tekee tästä Jumalasta oudon. Kuinka paljon ihmiset uskoo Jeesukseen ja Jumalaan ja pyhää henkeä ja kuitenkin hän on kaikkialla läsnä samanaikaisesti. Se sama lohduttaja, joka tänään on täällä ja puolustaja, on tänään myös muualla. Jakeessa 26 meille sanotaan tällainen sana, mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä lähettää minun nimessäni, opettaa teille kaiken ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen teille sanonut.
Eli Raamattu sanoo, että pyhällä hengellä puolustajalla on äärimmäisen monenlaisia eri tehtäviä. Ja hän toimii hyvin monenlaisella tavalla meidän ihmisten elämässä. Raamatun mukaan hän opettaa meitä Kristuksen tuntemiseen. Ja toinen asia, pyhä henki muistuttaa meitä aina sanassa ja sanan kautta siitä, mitä Jeesus on sanonut. Ja kuitenkin, silloin kun meidän usko joutuu koetukselle, kun se joutuu koetukselle, se joutuu joka tapauksessa koetukselle, useammankin kerran elämässä, niin Raamatun mukaan pyhä henki puolustajana on läsnä. Hän on puolustaja, hän antaa voiman kestää ja hän antaa voiman voittaa ne koetukset, jossa me ollaan. Meidän tärkein rukousaihe aika usein ihmisinä ja uskovina on se, että pyhä henki poistaisi kerralla kaikki meidän ongelmat ja vaivat ja tällaiset jutut ja näin, mutta kun näin se aina vaan ei välttämättä toimi. Mutta yksi osa tätä puolustajaa on se, että hän antaa voiman meille kestää ja voiman voittaa näitä juttuja. En tiedä kuinka paljon te sitä Molokia kattelette, sitä televisiota, mutta pappi aina välillä kattelee sarjoja sieltä ja siellä on asianajaja sitten paikalla ja se koittaa rohkaista tätä toista ja nehän on niitä amerikkalaisia filmejä ja sarjoja ja sitten loppujen lopuksi se puolustaja se tekee sen asian, yes. Se sai valtavan voiton siinä asiassa. Tiedätkö, missä kohtaa sinun kohdalla tämä valtava jes, tällainen ilohuuto on tullut? Ristillä se on tullut. Siellä Jeesus on jo voittanut meidän elämässä kaiken. Eli tämä meidän puolustaja ei puolusta meitä tappiosta käsin, vaan puolustaja puolustaa meitä aina voitosta käsin. Siitähän ehtoollisjuhla puhuu meille. Puolustaja puolustaa meitä aina voitosta käsin. Ja ongelma ja vaikeus tässä jutussa on se, että siellä vankisellin yläpuolella siinä vaiheessa, kun näistä asioista puhutaan, siellä jokaisen vankisellin ylhäällä on ollut lappu, syyllinen. Siellä on ollut nimi, siellä on ollut sinun nimi ja siellä on ollut minun nimi. Näin Raamattu sen meille sanoo. Mutta Jeesus on tullut ja ottanut sen lapun. Ristillä riistänyt ja repinyt sen lapun ja sanoi, että se on kokonaan sovitettu. Mun mielestä tässä tulee tänne uskonelämän valtavi juttu, että minä, joka olin syyllinen, mutta tehdäänkin syyttömäksi Kristuksen veren kautta, ristintyön kautta. Ja vain puolustaja voi sen tehdä, sillä se vastasyyttäjä, joka on saatana, se ei ikinä anna sitä mahdollisuutta, että me olisimme syyttömiä. Mutta Jeesus sovitti, repi sen syyllisen ihmisen lapun, otti sen pois ja se on kokonaan pois heitetty. Ja Jumalan edessä, Kristuksen veren kautta, tämä puolustaja julistaa meille syyttömyyttä. Ei vastuuttomuutta, mutta syyttömyyttä. Nyt Jumalan sana sanoo täällä jakeessa 26, että hän opettaa meille kaiken. Mä lopetan tänään siihen, kun mennään kohta kirkkokahveelle, sitä ennen rukoillaan, on se, että puolustaja, pyhä henki ei opeta meille koskaan osatotuutta, vaan pyhä henki opettaa meille aina koko Jumalan sanan totuuden. Hän ei jätä mitään sieltä sanomatta. Hän ei jätä mitään sieltä poisottamatta tai ota sieltä pois tai selittele. Pyhä henki puolustajana, hän opettaa meille, totuuden henki opettaa meille aina koko Jumalan sanan totuuden. Ja Raamatun mukaan vain tämä totuus voi tehdä ihmisen vapaaksi, ei osa totuus. Ja sen takia se opetus, jota pyhä henki haluaa sinulle ja minulle antaa seurakunnassa, se on koko Jumalan sanan totuutta. Hän ei opeta vain osa totuutta, vaan opettaa kaiken. Ja nyt me palataan vielä tuohon jakeeseen 15. Tämä on muuten mielenkiintoinen juttu, että mitä ihmettä tekemistä tällä jakeella 15 on. Nämä on näitä papin pölinöitä ja näitä mietteitä. Mitä tekemistä tällä jakeella 15 on tässä, mutta tälläpäs vasta onkin. Täällä sanottiin näin, jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Tämä liittää meidät nyt puolustajaan. Tämä liittää meidät vahvasti Kristukseen ja hänen pyhää henkeä.
Millä sinä, millä minä voidaan pitää kaikki Kristuksen käskyt? Ei millään, muuta kuin Pyhän Hengen avulla. Pyhä Henki antaa meille siihen voiman. Mun tekisi mieli nostaa käsiä, mutta mä en sitä nyt tänään tee, koska sitten jos sieltä joku nostaakin kätensä, niin sit mä oonkin aivan lirin sen jälkeen. Olisiko täällä muuten ketään? Älkää nostako nyt vaan kättä, me joudutaan nimittäin keskustelemaan sen jälkeen tosi paljon. Onko täällä ketään, joka on ihan täysin niin kuin koko elämänsä aikana noudattanut kaikki Jumalan käsky? Ei edes peukkua, kun peukkuhan on nykyään niin kuin hyvä. Kyllä mä laittaisin peukun niin kuin näin päin nyt tässä kohtaa. Ei me voida Jumala edessä kukaan sanoa, että me ollaan noudatettu kaikki nämä käskyt. Jeesus noudatti ne. Mutta puolustaja, Jumalan Henki, hän auttaa meitä tässä asiassa. Hän auttaa kolmessa hyvin tärkeässä asiassa. Ja näissä riippuu itse asiassa koko laki. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi. Se on tärkeä asia. Rakasta lähimmäistäsi ja sitten se kolmas vaikea tällaiselle, mä en oikein tiedä, että mikä mun diagnoosi on tällä hetkellä, mutta tällaiselle erittäin vaikea itseensä rakastamisasialle, niin se on vieläkin vähän niin kuin, niin Pyhä Henki auttaa tässä. Pyhä Henki auttaa meitä rakastamaan kolmiyhteistä Jumalaa, myös lähimmäistä ja sitten sitä Heikkilää. Niin kuin D.L. Moody on aikanaan sanonut, minulla ei ole koskaan ollut kenenkään muun kanssa niin vaikeaa kuin D.L. Moodyn kanssa. Ja mä Heikkilässä huomaan tämän saman asian. Usein maanantaina saarnan miehellä on tällainen ongelma, että se kaikkein surkein ihminen on se saarnamies, joka sieltä peilistä katsoo itseään, mutta Pyhä Henki auttaa meitä kaikessa näissä. Hän auttaa meitä ja antaa meille voiman, että me haluaisimme ja tahtoisimme pitää kaikki Jumalan käskyt. Tähän Pyhä Henki meitä ohjaa. Jumalan Henki ohjaa. Ja se on mahdollista vain puolustajan Pyhän Hengen avulla. Täällä sanottiin, mutta puolustaja Pyhä Henki, jonka Isä lähettää minun nimessäni, opettaa teille kaiken ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen teille sanonut. Mä palaan siihen profetiaan, hänelle ja meille. Ja haluan edelleen viestittää näissä armolahjoissa sitä, että armolaista ajoista voi puhua ihan rauhallisesti. Ei tarvitse pelätä jatkuvasti, että mitä nyt tapahtuu ja pelosekasin tuntee, että kaikki profetoiminen on vajavaista, sanoo Raamatun sana. Mutta tänään tuolla Strömmassa, kun mä sinne jo perjantai-iltana tulin, niin tänään näin tällaisen kuvan. Ja mä en tiennyt, että sinä tulet tänne. Mutta mä näin tällaisen kuvan niin kuin meistä ja koin vahvasti, kuin Pyhä Henki sanoi, että Veijo, muistuta tänään minun omiani ja minun kansani täällä iltakirkossa, että teillä ei ole vain yksi puolustaja, vaan Jumala on vahvistanut, että meillä on kaksi puolustajaa. Jeesus on ensimmäinen, joka puolustaa meitä, ja Pyhä Henki on toinen. Eli Jumala on varmistanut molemmin puolin. Tämä oli mulle tärkeä juttu. Ja siinä kuvassa mä näin kuvan sitä, että sä oot niinku pitkään ollut sellaisessa, että on ollut se yksi puolustaja. Mutta nyt niinku se toinen puolustaja saa nostaa, niinku se ryhti oikein, kun siinä onkin ne molemmat puolustajat. Ja me tarvitaan kaikki tätä kaksiosasta puolustajaa. Jeesusta, hebrealaiskirja 7.25 sanoo, että hän on meidän ylimmäinen pappi, joka on Isän oikealla puolella. Hän jatkuvasti rukoilee meidän puolestamme, että saisi pelastaa meidät perille asti. Eli se on se ensimmäinen puolustaja on Kristus. Ja nyt Pyhä Henki, hän opettaa meille kaiken. Hän kirkastaa Kristusta. Ne puolustajat kumpikaan ei toimi eriarvoisesti eikä eri aikaan. Mutta osaltaan joskus me onnutaan sen takia, että me niinku ajatellaan, että meillä pitää olla aina vaan täällä yhdessä. Mutta on se valtava asia, niinku, että kun on molemmilla puolilla. Kuka teistä on lukenut, jos joku on lukenut, mutta Anne on mun vaimoni kirjoittanut, niin hänellä on ihan mieletön niin kuin iloaihe tällä hetkellä. Sehän kirjoitti tännekin sinne Vapisryhmään ja se tulee itse asiassa, taitaa tulla tuohon viikkolehteen se juttu. Niin Anne on käsittänyt niin, että vitsi, tämä on ihan mieletön juttu, että meillä on nyt kaksi seurakuntaa.
Meillä on kaksi seurakuntaa. Ja hän iloitsee siitä tosi paljon. Just ennen kuin tuli kokoukseen tuossa tien puolessa, niin rukoiltiin puhelimessa ja Anne lähetti teille rakkaita terveisiä. Tänään hän oli aamulla kokenut hyvin vahvan kirjoituksen, laitto sinne ja sitä saa jakaa, sitä saa lukea. Ja se liittyy juuri tähän galatalaiskirjeen kohtaan, jota Elisa sanoi, että me voitaisiin tehdä enemmän sitä hyvää, koska se yhdistää myös meidän elämää ja meidän uskoa. Mutta meillä on kaksi puolustajaa. Meillä on poika ja meillä on pyhä henki ja he on isän lähettämiä. Itse asiassa, jos ollaan ihan rehellisiä, mutta tämä menee liian pitkäksi tämä saari, niin meillä on kolme puolustajaa, koska isä on myös siellä. Rukoillaan yhdessä. Kiitos taivaallinen isä tästä hetkestä ja kiitos Jeesus, että sinä isän kanssa lähetitte puolustajan. Toisen puolustajan olemaan meidän kanssamme iankaikkisesti. Kiitos puolustaja, että sinä opetat meille koko Jumalan sanan totuuden. Sinä kirkastat Kristusta ja viet meitä lähemmäs Jeesusta. Kiitos siitä, että Herra, te tuette, koko kolmiyhteinen Jumala tukee yhtä pientä ihmistä ja se on valtava juttu. Ja kiitos Herra, että tuet Jumala omaa kansaasi Israelia tällä hetkellä, joka siellä elää hyvin vaikeiden tilanteiden keskellä. Isä, me kannetaan Jukkaa ja Annikaa siellä, jotka tänään, ja asiassa juttelinkin heidän kanssa tänään sinne, niin Herra, siunaa heitä, tue heitä, vanhurskautesi oikealla käsivarrella. Kiitos taivaallinen Isä, että loppuhetket, laulut, rukouspalvelut, niin kiitos, että puolustaja ei ole jo kahvilla. Kiitos Herra, että puolustaja ei ole jo kahvilla, vaan puolustaja on täällä. Ja hän rohkaisee ja kantaa ja lohduttaa meistä aivan jokaista. Jeesuksen nimessä, aamen.